Sitä kun urheiltiin siellä 60-luvulla, 60-70-luvun alussa, niin oli ongelma aina, että mihin pääsisi hoitoon. Niin sitten käytiin keskussairaalassa kurapulsseja ottaa silloin siellä alalla ja se tuntui vähän vaikealta sitten. Ja sitten tietysti yksi suurimpia lähtökohtia oli sitä, kun Hajo vaitsi muutti tänne Kokkolaan ja Hajon kanssa paljon puitiin ja Hajo oli urheilussa mukana, niin sitten heräsi ajatus siitä, että perustaa tämmöinen Medireksi. Siihen pyydettiin sitten Sakari Oravaa, Antero Hulkkoa, Jorma Leppälää, Anna-Mai Tsingelinvaitsi eli Hajon vaimo. Siihen aikaan oli niin ihmeellinen sääntö, että ulkolainen ei voinut olla jotenkin jostain ihmeen syystä niin osakeyhtiössä. Ja Uusi-Hongon Liisa tuli sitten yhtenä mukaan tämä seurahuoneen omistaja, missä tätä juttua nyt tehdään. Että Liisa hommasi paikat meille tuohon vanhaan Selskasklubeniin ja hommasi hissit ja muut. Ja täällä me aloitettiin sitä toimintaa. Eli lyhyesti sanottuna vaan se, että urheilijat saivat tarvitsemaansa hoitoa, ettei tarvinnut tuota sairaalaa kuormittaa. No se alkoi siitä, että minulla oli vastaanotto siellä Kokkolan lääkärikeskuksessa ja mä olin jo 1972, niin oli Ouluun perustettu se urheilupoliklinikka sinne Diakonissalaitokselle ja oli paljon urheilijoita koko Pohjois-Suomesta ja vähän ulkomailtakin. Sitten kun mä tulin Kokkolaan silloin 76 lopussa, 77 alussa, niin urheilijat sitten seurasivat perässä, että niitä tuli sinne vastaanotolle eri puolilta. Ja niin me sitten siinä, kun vuosi tämä jatkui, niin alettiin sitten miettimään, että kyllä meidän pitäisi perustaa semmoinen oma lääkäriasema ja urheilulääkäriasema ja kuntoutusasema. No vuonna 1983, kun aloitettiin tuolla seurahuoneen yläkerran tiloissa, sehän oli siihen aikaan uutta, että siellä oli jo melko tilaava toiminnallinen kuntosali, joka oli Kokkolassa ainakin ihan uutta. Ja meitä oli 5 hoitohenkilökuntaa, 2 fysioterapeuttia, 2 kuntohoitajaa ja 1 hieroja ja 1 sihteeri siihen aikaan paikalla. Ja oli heti alussa meillähän oli oikein ensimmäinen semmoinen Kokkolassa oleva kunnon kuntosali silloin. Ne oli ne norjalaiset Masoletin laitteet silloin siinä. Et kyllä se oli niinku se tärkein toiminta ja sitä vastaanotto oli sitten vähemmän tärkeää, kun ei meitä niin hirveän monta lääkäriä siinä ollut. Tuli sitten muutama lisää, että sille oli 2 vastaanottohuonetta ja siellä sitten niin kun joka päivä oli sitten 1 tai 2 lääkäriä. Joo, hyvin kansainvälistä porukkaa oli ja kova lähtökohta tehdä kehittävää työtä täällä Kokkolassa. Meillä oli alussa Lohelan Pentti teki ultraäänitoimintaa meille täällä ja sitten tehtiin urheilijoiden erilaisia testauksia. Sakarilla kävi maailmanmestareita Italiasta. Mä hyvänä kielitaidottomana olin niitä yleensä tuolla kentällä vastassa ja niin hoitelin tänne päin ja sitten siihen aikaan kun pystyi leikkaamaan sairaalassa, niin sairaalassa Sakari leikkasi sitten siihen aikaan, niin kauan hän täällä oli. Mutta se alkuhan oli hyvin haastavaa, että urheilijoita riitti tietysti tällaisella miehityksellä mikä oli, niin kyllä tänne toki löysi Södervikin Hannun vastaanotolle porukkaa ja Hannu sisätautilääkärinä hoiteli sitten sitä testauspuoltakin meillä. Joo, kyllä se oli ihan niin kuin sanotaan, että otettiin noin kiitoksella vastaan, että vastaanottolistat oli täynnä ja kuntoutukseen alkoi tulla asiakkaita yhä enemmän ja enemmän, niin että siinä sitten tavallaan niin kuin hyvin pitkää päivää meidän fysioterapeutit ja kaikki muut työntekijät teki, että saatiin ne hoidettua. Siellä tietysti tilat oli kuitenkin hyvin rajalliset siellä seurahuoneen puolella ja niin me ruvettiin miettimään sitten, että mitä muuta voitaisiin tehdä ja silloinhan sitä Medireksiä laajennettiin niin, että meillä oli se fysikaalinen hoitolaitos oli Kruunupyyssä ja oli ajoittain, siellä oli vakituinen työntekijä tai 2 ja sitten oli Kannuksessa vähän aikaa toinen ja sitten mentiin sinne uimahallille, josta saatiin sitten tämä iso tila ja
tehtiin sitten sinne uusi kuntosali oikein näillä kokkolalaisilla hienoilla kuntoutuslaitteilla. Niin se oli sitten, ja sinne ruvettiin sitten tavallaan sitä toimintaa niin siirtämään jo siinä vaiheessa. Lähinnä se oli tätä harjoitusterapiaa ja tätä jatkohoitoa. Mutta siitä ihmiset oli tosi tyytyväisiä, kun ne kävi Medirexissä ensin ajatellen ihan siinä plintillä maaten, niille annettiin hierontaa ja hoitoa ja muuta, ja sitten ne pääsi sinne Medirexin kuntosalille uimahallille ja sitten sopivaan hintaan sinne altaaseen, allasterapiaan, niin sitä me aloitettiin silloin kanssa niin siinä ennen kuin mä pois sieltä lähdin. Vuonna 1985, kun uimahalli oli valmistunut, niin täällähän meillä oli jo heti ensimmäisenä yksi fysioterapeutti töissä. Ja sitten pikkuhiljaa täältä laajennettiin tiloja niin, että käytävältä puhkotti hoitohuoneita ja squash-tiloista ensinnä toinen ja myöhemmin toinenkin kenttä lakkautettiin ja siirtyi meidän käyttöön. Ja sitä kautta henkilökunta on sitten laajentunut. No sitten vuonna 1990 siirryttiin Mannerheimin aukiolle, kun sinne valmistui tämä uusi lääkäritalo. Ja siinä vaiheessahan meillä jäi sitten tämä lääkärivastaanotto pois, mikä seurahuoneen aikoina oli aloitettu. Jossain vaiheessa 2007, kun uimahalli remontoitiin, niin silloinhan me oltiin Vaakunan yläkerrassa evakossa. Ja sitten 2007 taittiin päästä kaikki sitten tänne yhteisiin tiloihin, että henkilökunta on kasvanut. Nykypäivänä meitä on jo semmoinen 35 henkiä palkkalistoilla, kun 40 vuotta sitten me aloitettiin 5 hengellä. Me lähdettiin liikkeelle silloin, saatiin nyt jo edesmennyt Seija Sture Norjasta tänne meille fysioterapeuttina, joka oli kullan-arvoinen ratkaisu silloin meille. Ja siinä oli meitä sitaateissa, jos sanoin, niin 3,5 ihmistä, jotka lähdettiin liikkeelle ja sitten pikkuhiljaa se lisääntyi. Oli kaksoset tuli siihen ja Seija Malkamäki ja Hilkka Kostet ja Anne Syrjälä. Oli meitä vähän nyt enemmän kuin se 3,5, mutta sitten kun me mentiin tuonne uimahalliin, se vaati omat rohkeutensa, mutta ajattelin silloin sitä, että sinne kannattaa lähteä menemään, että se varmasti tulee olemaan semmoinen paikka, koska Esko Lankilahan piti päänsä ja teki meille Suomen parhaimman hallin ja niin sitä kautta sitten lähti porukka lisääntymään ja tuli tietysti aikaa, jolloin lääkärit lopetti sitten vastaanottoa meille ja ne siirtyi toisiin leipiin, mutta se siitä alusta. Alku oli hyvin värikästä, voin sanoa, että henki oli kyllä mitä parhain meillä silloin täällä Kokkolassa ja ei se nyt huonontunut vieläkään. Tämä lääketieteellinen Asko Laappiuksen käärme kiemurteli sen tervatynnyrin ympäri. Joo, kyllä mä sen piirsin ja suunnittelin, kun mulla oli harrastuksena oli tämmöinen niin kuin piirtäminen, maalaaminen ja mä paljon kuvitin näitä lääketieteellisiä teoksia muutenkin ja piirtelin kaikenlaista näihin julkaisuihin. Tässä on ihan sillä lailla, että kun ajattelee med on medicine ja ed on education ja I on siellä idrot ja RE on rehabilitation ja X on exercise, niin musta se oli ihan yhdessä sanassa oli kyllä kaikki tämmöiset teemat, mitä siihen firman toimintaan liittyy. Hajo piti keskiviikkoisin urheilupolitoimintaa ja urheilijat sai tulla sinne ihan ilman ajanvarausta. Sinne ne vaan hyökkäs penkeille istumaan ja odotteli, että milloin Hajo tulee paikalle. Ja tupa oli silloin täynnä ja Hajo teki kyllä pyyteetöntä työtä urheilijoiden eteen. Ei ne ollut vain paikkakunnan urheilijoita, vaan ympäri Suomen sinne saattoi tulla vastaanotolle. Ja Hajo sitten järjesti jatkohoitona. Monesti tuli fysioterapiaa ja sitten tarvittaessa heitä ohjattiin tuonne erikoishoitoon, että sitten leikkauksiin tai jatkotutkimuksiin muihin. Mutta se oli kyllä urheilijoille semmoinen palvelus, mitä ei tänä päivänä enää näe, eikä Hajo sitä palkkaa ottanut. Siihen aikaan hoito oli aika paljon passiivisempaa mitä tänä päivänä, eli semmoinen hoitokäytäntö
yleinen käytäntö ehkä oli tuki- ja liikuntaelin asiakkaalle, että 15 minuuttia lämpöä, oli se sitten lämpöpakkausta tai savihoitoa, niitä savipakkauksia siellä ennen työpäivää tehtiin uuniin valmiiksi ja lämpöpakkaukset tai savi tosiaan ensin asiakkaalle ja sitten 15 minuuttia hierontaa ja sitten 15 minuuttia liikehoitoa. Se oli semmoinen yleinen konsepti. Ja sitten käytettiin paljon sähkökipuhoitoja, syvälämpöjä, ultraääntä. Urheilijat saattoi käydä meillä 2-3 kertaa päivässä ottamassa vaan jotain syvälämpöhoitoa. Eli sitä trafiikkia kyllä meillä riitti siihen aikaan ihan lennosta, niitä urheilijoita vaan otettiin hoitoon. En tiedä mistä se aika tuli, mutta hyvin ne hoidettiin. No joo, niin kuin voi sanoa, että hän on just kaveri, joka on puuhakas ja puuhamies, niin se oli ihan siinä tavallaan lähti sitten, kun Pekalla oli hyvät suhteet sitten näihin jalkapallo- ja jääkiekko-piireihin, niin tavallaan se oli, ja yleensäkin urheiluväkeen, niin se oli semmoinen yksi niin kuin, puhuja, joka sitten niin kuin hommasi meille näitä. Ja mä muistan Pekan kanssa, kun me oltiin vaikka Valkeakosken Hakan harjoituksissa käymässä ja siellä sitten valmentajan kanssa niin kuin sovittiin. Kuuselan Matti, kun se oli silloin valmentajana peräti ja nuorena siellä, niin kentällä ajalla katsottiin urheilijoita ja sanottiin, että tulkaapa Kokkolaan käymään, niin laitetaan kuntoon. Niin ihan tällä tavalla, että me sitä hoidettiin aktiivisesti ja Pekka hoiti näitä suhteita ja silloin oli sitten aikaa ja energiaa niin kaikenlaiseen tämmöiseen, niin se sopi sitten siihen meidän porukkaan ihan hyvin. No Medirex on tämmöinen reilun 30 ihan huippuammattilaisen, tosi hieno paikallinen yritys. Kyllä me saadaan olla ylpeitä siitä, että ihan Suomen mittakaavassakin ollaan merkittävän kokoinen yritys ja tehdään tosi hienoa ja laadukasta kuntoutusta. No, meillä on ihan mahtavia yhteistyökumppaneita, että tietenkin niin kuin mikä ekana tulee mieleen tuolla seurapuolella, mutta tosi paljon myös järjestöissä. Sitten me pystytään tehdä kyllä hyvää yhteistyötä tai tehdäänkin Kelan kanssa, julkisen puolen soiten kanssa. Ja paljonhan meillä on yrityksiä, jotka on meidän uskollisia hyviä asiakkaita. Sitten tietenkin järjestöt. Kyllä. Ja sitten tietenkin niinku yhteistyöt on Botnia työterveyden kanssa. Joo, se on niinku iso merkitys sillä meille. Kyllä me haetaan ehkä niissä yhteistyökumppanuuksissakin määrätietoisemmin ollaan, että halutaan olla just se paikallinen toimija, joka tekee paikallisten toimijoiden kanssa sitä yhteistyötä. Että huomaa, että sieltä on löytynyt niitä tosi hyviä pitkäaikaisia hedelmällisiä yhteistyötä niin kuin puolin ja toisin. Kyllä. Niin, joo, kyllä tässä on tämmöinen vahdinvaihtotilanne, että mä oon tullut Medirexiin silloin 12 vuotta sitten, että olen saanut viettää 30-vuotisjuhlat ja 35-vuotisjuhlat ja nyt nämä 40-vuotisjuhlat, niin merkkivuoden kunniaksi on sitten semmoinen tilanne, että vaihaa sitten työpaikkaa ja siirryy sinne Suomen kuntoutusyrittäjien toiminnanjohtajaksi tämän koko alan edunvalvontaa tekemään ja Aino sitten jatkaa täällä. No, mun täytyy sanoa, että mulla on kyllä ihan niin kuin luottavainen mieli tämän vahdinvaihdon suhteen, mutta sitten myös niin kuin yrityksen tulevaisuuden suhteen, että just se tavallaan se meidän vankka kivijalka, mikä meillä siellä on, niin sen päälle meillä on helppo sitten lähteä rakentamaan. Ja niin kuin Anna sanoi, niin kyllä Medirexissä vahvuus on ne uskomattoman niin kuin huiput ammattilaiset ja sitten tämä koko Medirex-perhe ja se meidän henki. Että sen avulla me kyllä nähdään hyvin valoisana meidän tulevaisuus. Kyllä.